Tämä puku on tosi tiukka. Täytyy kai matkia heitä. Yes! Nyt neidit syökäämme. On kauhea nälkä. Ei, älä ryystä. Ai, okei. Ei, yritä vielä kerran. Vielä, älä ryystä! En tiennyt, että syöminen voi olla näin vaikeaa. Prinsessan puhe on tärkeämpää kuin mikään muu. Toisin sanoen puhuminen selkeästi on erittäin tärkeää. Varmista, että puhut elegantisti, kohteliaasti, katsovasti ja hienostuneesti. Tämähän on kuin koulua. Entäpä te, neiti? Niin? Mitä sanot, kun tarjoat kahvia vieraalle? Mitä? No, se kai olisi... Haluaisitko vähän kahvia, jos haluaisit? Siis, jos haluat. Ei sinun tarvitse sellaisia sanoja lisätä puheeseesi. Tällaisessa tilanteessa haluaisitko kahvia, kelpaisi. Mistäs minä tietäisin? Ylvästi, ylvästi nyt undeoks trios. Rytmissä musiikin kanssa. Tämä on viimeinen tunti prinsessaseminaarissa. Jos kosketan sinua olkapäälle, olet päässyt läpi. Olet jalallani! Hups, anteeksi. Jaa! Ai, tämä on helvetti! Sinä et sitten ikinä muut. Oletteko te kaikki täällä? Ei ole reilua lähteä yksin. Niinpä, olemme täällä pitämässä sinun seuraa. No, luulenpa, että kaikilla on edes yksi hyvä puoli. Hai, hui, hauji, hauji. Kaikilla on jotain, missä he eivät ole hyviä. Voin tehdä mitä vaan paitsi tanssia. Minä en ole hyvä missään. Eikä en voi tätä menua olla prinsessa. Te pääsitte läpi. Tekin pääsitte läpi. Hyvä on. Kaikki neidit, jotka pääsevät läpi, tulkaa toiseen huoneeseen. Nähdään! Me munasimme.